oli tiedossakin, että on vesikeliä. Vesikeliä ja autollahan ei ole ajettu tietenkään, mutta kuivalla, niin siinä oli semmoinen jännä, että miten käyttäytyy alusta ja pito toimii sitten märällä, mutta siinä ei ollut mitään ihmeellistä kyllä. Ja uusi rengas ajetaan valinnolla, niin toimi tosi hienosti märällä kelillä. Mutta meni ihan hyvin heti ensimmäisestä vedosta lähtien, niin kuin totta kai siinä oli hakemista, mutta se meni jo pääpiirteitä oikeasti ihan hyvin. Sitten lauantaina oli sitten hieno sää ja aamureeneihin uudet renkaat ja vihdoinkin kuivalle kelille reenaan. Sitten tuli niitä synnytyskipuja. Joo, siellä oli maksekussa, kun siellä on manuaalinen jännitepoikkeama-arvo, mistä se lukee sitä triggeröintiä, niin se oli jostakin 0,2 voltista kiinni, että semmonen tilanne, kun Henri ajoi Entry 1, 2, 3, 4, nelosella vähän matkaa ja sitten siinä tulee semmonen kytkin pommipaikka tai semmonen kierrosluku lähti laskien, niin se hukkas kampiaksilla asentotiedon. Ja tosin se ongelma oli siellä, sen jälkimmäinen solu on 5000 kierrosta, niin siellä oli pikkusen väärä se jännitearvo ja siinä tapahtuu ilmeisesti jotakin sitten, joku häiriötä tai yksinkertaisesti se oli liian suuri. Sitten sitä pienen, niin me saatiin se ongelma pois. Mutta joo, se oli oikeastaan se Henkan lauantaipäivän ongelma. Ladies and gentlemen, welcome to round one of the Drift Masters European Championship. The first full season in nearly 3 years. The anticipation has never been higher. The grid has never been more ready. And the machinery has never been as crazy. My name is Dave Egan. I'll be talking you through all the action today, which is qualification day here at round one. So we now have Henri Haanpää. Look at this. I mean, how far have we... I mean, this was an executive saloon not so long ago. And someone was getting chauffeured to a business meeting in this a couple of months ago, and now it's on an international race circuit in Ireland. Someone would have referred to this model as reserved at one point. and here we are with 900 horsepower. And believe me, this guy can put in some runs. Incredible stuff. Henri Haanpää sits on the line, ready to get the signal from our start line marshal as everyone in the tower and all around gets the thumbs up. Henri Haanpää, well, he's chilled out, gives the thumbs up. The Finnish driver looks down the gauntlet, ready to fire that big E-Class Mercedes-Benz in. Here we go, the lights light up, through the gears he comes, 900 horsepower about to be unleashed at Mondello Park. Nice flick across the circuit, deep on the zones as he picks up that front clipping point. Oh, shallows up massively. Could that be a little tactic there as he kicks up some speed? Gets in to outside zone 4, dials on the angle massively over, does it, now finds himself way offline. And I do believe that will be classed as a straighten, potentially, Dave. I think so. I mean, that's the worst run I think he's done all weekend. Again, another driver probably waiting there so long with that technical difficulty, just overthinking the run quite a bit. And that is a 0-4 Henri Haanpää from Finland. And now he's got to do it all on the second run. Has nothing. But, you know, some of the scores we've watched come in, you know, Dwayne McKeever and these guys as well, I think they're also in trouble a little bit, whether or not they have enough score to get through. So, yeah, just looked like he got a lot of grip in the car. And, you know, from that perspective, just like he over-rotated massively coming into that other zone. So, you know, I haven't seen him do anything like that all weekend, so I think that I'm going to
scratch that one down to nerves, and I think we'll see better from Henri from Finland when he comes out on the second run. Yeah, so there we go. Henri Haanpää scoring a 0, getting it all done on the second run potentially. See how committed he was. Look at this, you can see the angle he was carrying in that outside zone, 90 degrees to the corner. And Henri Haanpää knew himself, you can see the rear wheels there completely stopped as he was trying to back out the throttle, trying to get that car controlled, hoping that it would wash, once again using that term, wash through that outside zone. But it didn't. Too gripped up for these cars this weekend, and Henri Haanpää having to salvage anything he could from the rest of that run. And that was about 5 minutes of drifting I thought I'd never see in my life. So we move it along. And now we've got an E-Class mark on the start line, so it's just getting crazier here. Where do we go from here? Here we go. It's Henri Haanpää from Finland on the line. He sits with a 0 after his first qualifying run. Needs to get this one done. One job, one time to get it done. 2JZ powered E-Class BMW, Mercedes-Benz, sorry, makes his way down through that front clipping point. Now transitions back. Henri Haanpää looks for the outside zone. This is where it all went wrong last time. Balances it. Oh, with the wheel locked in the air like a lowrider as Henri Haanpää puts on a show and puts a back end towards the wall. Henri Haanpää, one wall run left to go as he gets it done across the line. I just saw an E-Class Mark III wheel through a corner in Mondello Park. This is real life, ladies and gentlemen. This championship has it all, and that is what we expected from Henri Haanpää. Incredible practice, uncharacteristic on his first run, much better on the second. Does drop very deep off the track though on that outer zone, and you know, he's got 3 wheels on the ground and he's still making it work. Incredible stuff. That's a big old car to throw around too. So as they come through here, I just want to see this outer zone. I mean, he didn't have a wheel on the ground through the whole thing. No, it was just incredible. Look at this, but what the judges now will be looking if he had a wheel in the gravel. They're being lenient on the concrete. So if you can see the concrete after the zone, it'll be the wheel in the gravel. I mean, it's barely flirting with the edge of it, Dave. Yeah, it's barely in the gravel. I liked it. And watch the front wheel on the car. So it says, you know what, brakes. Give me a break for a minute. Yeah, I'm just going to stay up here for a while. I don't need to be, I'm back again. I'm involved again. Incredible stuff from Henri. And you know what, if nothing else, put on an amazing show for the fans here in attendance and you guys at home. But it is a score of 63. It is seen as an error. Look at that shot though, amazing. I mean, that's the photo you put on your mantelpiece in 10 years' time and tell people about the time you went 3 wheels around the corner in Ireland. Incredible stuff. At 63, is it enough? I don't know. It's a very heavy grid here today. He tried his absolute best. He did salvage that run quite well, I think. Rullaan tuohon varikolle ja katson, että on aika matalat niin kuin tyhjäkäynnillä. Että siellä on että ihan hyvät öljynpaineet niin kuin monessa muussakin moottorissa, mutta kun tietää mitä se pitäisi olla Jitsetässä, niin sanoin Samulille siitä, että on matalemmat kuin tänään aamulla. Että tehdäänkö jotain? Joo, ja sitten itseä tietysti vaivas. Autosta ei kuulunut mitään mekaanista ääntä moottorista. Eikä ollut mitään siihen viittaavaa, että olisi mitään mekaanista ongelmaa, mutta tietysti tämä auto on vähän siinä mielessä spesiaali, että mä en tiedä, onko mä näin kalliissa autoprojektissa ollut mukana ikään. Sitten vaivasi sen verran se homma, niin me iltaa vasten me otin venttiilikopat auki. No, siellä on vähän semmoista erikoisemmat Brian Groverin nokka-akselit, niin ensimmäinen huomio mikä mulla oli, niin koneistuksen jälkeen niitä reunoja ei ollut pyöristelty ja sieltä valusta oli lähtenyt semmoisia vähän niin kuin koneistusjäysteitä tavallaan irti ja ne oli sitten vähän niin kuin sotkenut painikupin lakiakin. Ja sitten iltaa vasten niin täytyy kyllä isosti kiittää Rintasen porukkaa. Niitä oli parhaimmillaan 4-5 äijää siinä. Otettiin se sen mun kansi jumpan jälkeen tonne Rintasen pilttuuseen ja siellä oli hyvät valot ja tilat ja systeemit. Porukalla purettiin alakautta moottoriin ja no ei löytynyt laakereista syytä öljynpaineen laskemiselle. Silti mulla oli uudet laakerit, niin pantiin uudet, mutta oletin vain niin kuin toivoa, että se on joku öljyn lämmöstä johtuva asia tai joku. Mutta
Nyt sitten aamulla pantiin käyntiin ja kaikki näytti ihan normaalilta. Henkka meni tuonne ensimmäiseen reenivetoon, niin se huomasi, että ei ole kunnolliset öljynpaineet. Ja se tuli tähän varikolle ja aikamme tuossa tutkittiin ja purettiin ja ruuvattiin ja yritettiin vielä saada se tuonne. Kun öljypumppu olisi ollut, niin auto olisi viivalla. Sieltä öljypumpusta kuuluu semmonen mekaaninen ääni, niin kuin roottori olisi halaki. Mutta harmillista sinänsä ja tietysti jonkunlainen pettymys tässä on niin kuin molemmilla, mutta sitten toisaalta ollaan tosi kyllä tyytyväiset. Siis mitä se mun silmään näyttää, niin se näyttää erittäin hyvältä ja kilpailukykyiseltä. Pieniä asioita viilataan totta kai. Mutta auto tuntuu kyllä, se on helppo ajaa ja kyllä siinä vauhdissa on vielä niin kuin varaa parantaakin, mutta nyt ainut mikä mua jäi harmittaa on se, että olisi ollut justiin näitä, että kun täällä ollaan, niin on kovia kuskeja, niin totta kai olisi halunnut ajaa sitä, että mä saan sitä enemmän siitä ja varmuutta vaan siihen kaikkeen tekemiseen, että sitä ei voi olla ikinä liikaa. Me tullaan vaan seuraavalla kerralla entistä lujempaa, ei siinä ole niin. Kyllä. Joo, siinäpä tämä lyhykäisyydessään ja sanoisin, että kannattaa seurata Itävaltaa.